No niin, Nokian tuloksesta muutama sana, eli tavattoman hyvä, vahva kannattavuus ja kassavirta osuu nyt Q2-tulokseen. Liikevaihto on vähän pehmeä suhteessa odotuksiin. Me tiedettiin odottaa, että Kiinassa Nokialla liikevaihto tulee alas, kun yhtiö ei ole tässä radioverkkomarkkinassa mukana, tai 5G-radioverkkomarkkinoissa, ja myös sitten Latinalainen-Amerikka, jossa niin kuin valuuttakurssikehitys vaikuttaa negatiivisesti monien operaattoreiden investointikykyyn siellä, niin siellä tiedettiin odottaa pehmeitä neljännestä, mutta ehkä vähän kovemmin tultiin alas, mitä meidän ajattelu oli. Liikevaihto siis 10% tai 11% organisesti alas, vähän pehmeä kokonaisuutena, mutta bruttokate tavattoman hyvä suhteessa odotuksiin, ja sitä kautta myös sitten toi non-IFRS liiketulos oli selvästi odotuksiin parempi. Eli hankinnan ja valmistuksen kustannukset Nokia nyt näyttää menevän niin kuin oikeaan suuntaan, eli se bruttokate elpyy siitä viime vuoden mahalaskusta asteittain, ja sitten operatiivisten kustannusten kanssa Nokialla ei ole sinänsä ongelmia, että ne on hyvin, hyvin hallussa. Ohjaus nousee, eli EBIT-marginaali ja osakekohtainen tulos, ne oikeastaan palaa sille samalle tasolle, millä Nokia tähän vuoteen lähti, eli tämä pandemian vaikutus nyt sitten kyetään tavalla tai toisella niin kuin eliminoimaan tämän vuoden aikana. Mutta tuon ohjausmuutoksen niin kuin tärkein komponentti meille on kassavirtaohjaus, eli aiemmin Nokia ohjasi, että kassavirta on positiivinen, nyt sanotaan, että selvästi positiivinen, niin tämä on mun mielestä niin kuin vahva indikaatio siitä, että Nokia on menossa kohti parempia aikoja, ja siinä mielessä niin kuin tuloskasvuodotukset, mitkä meilläkin on tuohon noihin ennusteisiin ja suositukseen leivottu sisään, niin ovat nyt niin kuin astetta varmemmalla pohjalla, ja osake tähän nyt kyllä selvästi positiivisesti reagoi tähän tulokseen. Kiitoksia.